Hyvää iltaa kaikki. Mun nimi on Sir Best Flow, mikä tuntuu todella oudolta sanoa englanniksi. Mitä äsken näitte oli pieni montaasi meidän visiitistä eilen meidän mökille, mun perheen mökille. Ja toivottavasti se oli viihdyttävä. Vitsi, että tuntuu oudolta puhua suomeksi. Mä olisin muuten blogannut siellä ihan mökkireissullakin suomen kielellä, mutta siellä tuuli niin sairaasti, ettei ollut mitään mahdollisuutta, että niin olisi voinut tehdä. Se olisi ollut vaan pelkkää. Joten säästin teitä ja laitoin siihen kivaa musiikkia ja parhaat palat. Tää viime viikko on ollut, tai viimeinen viikko tässä, on ollut aika tapahtumarikas. Viikko sitten perjantaina mulla kävi maailman paras tuuri. Olin osallistunut yhteen arvontaan kaupassa, missä se pystyi voittaa jäätävän säkillisen sipsiä. Ja tässä on, mitä kävi. So, I don't usually win anything from competitions or lotteries or whatever. But today, I won this. A freaking massive bag of potato chips! Jep, elikkä nyt mulla on ihan sairaasti sipsiä. Ja on jo tullut vedettyä, kun on sipsiöveritkin. Mutta mun onni ei päättynyt vielä siihen. Mulla oli itse asiassa synttäri tossa viime keskiviikkona. Jee, hyvää syntymäpäivää! Ja ihan hullu juttu kävi silloin syntymäpäivänä. Justiin töissä olin lähdössä ja katsoin vielä sähköpostia. Mulle oli tullut viesti, että mä oon voittanut uuden kameran, Matti Haapojan, jonka kanavan mä linkkaan tähän descriptioniin. En tiedä, mitä se on suomeksi. Tähän laatikkoon alapuolella. Matti oli järjestänyt Fujifilmin kanssa giveawayn ja kaikista osallistujista just mä satuin voittaa se. Ja se on kyllä ihan hullua. Mä oon niin pähkinöinä siitä ollut koko viikon. Ei mitään rajaa. Niin ja tosiaan pari viikkoa sitten mä kyselin teiltä, katsojilta, seuraajilta, ihmisiltä, että haluatteko te nähdä suomenkielisen videon. Ja mä yritin nyt mahdollisimman pienellä vaivalla tehdä tämän ensimmäisen säästäen teitä ja itseäni, koska tää tekstittäminen tulee olemaan todennäköisesti aivan kamalaa sontaa. Jos tää oli teistä tosi viihdyttävää, niin kertokaa mulle, jättäkää sinne kommenttia vaikka English buzz tai more Finnish please. Niin mä tiedän, että kannattaisiko mun ylipäänsä ikinä edes yrittää tätä uudestaan. Tää on ihan ensimmäinen video, mitä mä oon ikinä tehnyt suomeksi. Tää on vähän oudon tuntusta. Kertokaa mulle kommenteissa, että haluatteko lisää vai ehdottomasti ei. Suomen kieli on kamalaa. Ja yksi juttu, mikä tuli mieleen, jos haluatte lisää suomea, niin yksi vaihtoehto voisi olla, että mä tein jotain pientä opetusvideoa, opetan jotain simpeleitä suomalaisia lauseita. Bring it on! Eiköhän tää video ollut tässä näin niinku muuten. Jos tykkäsitte, painakaa sitä tykkään nappulaa tai läimäyttäkää sitä tai lyökää sitä tai miten ikinä te tykkäättekin käsitellä peukaloita. Ja jos olette uusia täällä, niin tilatkaa kanaa, tilatkaa. Onko se tilaaminen? Subscribeakkaa tälle kanavalle. Mä yritän joka viikko pistää uutta videoa ulos ja ei mitään, kiitti kun katselitte ja tervetuloa uudelleen. Miten?